pikkusen muotoilen sitä tässä niin, että se on vähän kommenttia näiden edellisten pohjalta. Ja tässä on nyt tosiaan, ja tämä olikin hyvä kokonaisuus nämä kaksi ensimmäistä, koska mulla on sekä näihin kommentteja, mutta myös sitten mä tässä mietin, että mitä sitten vielä jäi puuttumaan näistä edellisistä. On tietysti vahinko, että Kari Enqvist joutui lähtemään, koska mä olen niin kuin täysin eri mieltä hänen kanssaan. Olisin jatkanut keskustelua mielellään hänen kanssaan, mutta että näihin mä puutun niihin muutamalla sanalla noihin oikeastaan Anitan äskeisiin juttuihin. Mulla ei ole niinkään paljon suoranaista kommentoitavaa, mutta juuri se, että mitä vielä voisi sanoa ajasta. Ja tämä itse asiassa tämä mun otsikkoni, joka annettiin hyvin näin niin kuin väliästi, että ajan merkitys ihmiselle, niin tämä on itse asiassa hirveän hyvä, koska se juuri niin kuin täydentää sitä, mitä tässä ei ole vielä puhuttu tänään. Että se, että tämä inhimillisen kokemuksen puoli on tässä kuitenkin jäänyt vähemmälle. Ja se, että ajan merkitys ihmiselle, tämä on siitäkin haastava otsikko, että mun lähtökohtani on heti se, että aika ei ole ihmiselle mikä tahansa käsite. Ei aika ole jotakin, mikä on ihmiselle niin kuin jotain tuolla ulkopuolella, vaan aika on jotain niin kuin itse ihmisyyden kannalta ihan olennaista, että ihminen on aikaa. Tai jotakin tämän tyyppistä muotoilua voisi kehitellä, että siinä, että mikä on ihminen. Tämä liittyy tietysti siihen kysymykseen. Ja nyt on selvää, että ihminen tietenkään ei ole mikään laji. Se olisi hassu vastaus, koska silloinhan me mentäisiin jonnekin ulkopuolelle katsomaan tilannetta. Ei ihminen ole mikään laji, vaan ihminen on se, joka nimeää näitä lajeja ja kutsuu lajeja. Ihminen on niin kuin se tietoisuus, se minä, se että on ihminen. Ja se, että eli ihminen on ihmisyyttä, inhimillisyyttä. Ja siinä, mitä on ihmisyys, niin siinä aika on ihan olennainen asia sen tekemisessä. Et se, että mistä mä siis olen eri mieltä Kari Enqvistin kanssa, niin se on tavallaan juuri siis siinä, että tämä fysikaalinen ajankäsitys, tämä on tietysti tavattoman mielenkiintoinen ja pitkälle kehitetty järjestelmä, mutta se on vain yksi näkökulma aikaan. Eihän me voida sanoa, että se fysikaalinen aika on niin kuin se todellinen aika, vaan ajalla nyt yksinkertaisesti on monia ulottuvuuksia ja monia merkityksiä, ja toi on yksi niistä, mutta se ei ole niin olennainen, toi fysikaalinen, toi mitattava aika ei ole niin, ehkä edes niin olennainen sen kannalta, että mitä aika niin kuin tavallaan ikään kuin pohjimmiltaan on. Se ajatus, että kun hän asetti tavallaan vähän niin kuin vastakkain sen, että miltä tuntuu ja mitä todella on, niin se on just se, mistä mä olen eri mieltä, että miltä tuntuu, se kuulosti pikkusen vähättelevältä, niin kuin onneksi ehdi hänelle itselleenkin sanoa sen tuossa, että se on juuri se yksi kohta, mistä mä olen eri mieltä, että tietenkään se, miltä ihmisestä tuntuu, ei ole niin kuin virheellistä eikä väärin. Ja se, että ihmisen tuntemus olisi jotain väärää ja sitten tämä luonnontiede ilmoittaisi sen todellisuuden, miten asiat todella on, niin sehän on ihan puhtaasti uskomuksellinen juttu tai kehäpäätelmä. Ei me voida sanoa näin, että se fysikaalinen, se mitattava aika olisi niin kuin se ainoa todellinen. Ja se esimerkki, mitä aina käytetään näissä yhteyksissä, niin kuin se, että ihmisen kokemus olisi väärä ja tiede olisi oikea, niin se esimerkki on juuri tämä aurinko ja maan suhde. Sitähän jos jää miettimään sitä esimerkkiä, niin se menee ihan metsään itse asiassa. Sehän menee niin kuin ihan ohi asiasta.
mutta en mä nyt puutu siihen, se olisi oma juttuunsa, että se, siis siinähän ei ole kysymys arkikokemuksen ja teorian suhteesta. Siinä on kysymys kahden teorian suhteista, joista toinen on ollut toista mieltä ja toinen toista, mutta kun sitä käytetään niin kuin osoittamaan, että ihmisen arkikokemus on väärä, niin se menee metsään sillä kohtaa. Että eihän että ihmisen arkikokemus ei se ole niin kuin sillä perusteella väärä, että tiede tietää paremmin, vaan tiede esittää tietysti oman perustellun näkökulmansa. Mutta jos ajattelee siis sitä, että miten, että koska siis se, että mikä on se pointti, että miksi tämä fysikaalinen näkökulma on vain yksi, niin se on siis pointti, perustelu on siinä, että totta kai tämä fysikaalinen teoria, sehän on ihmisen tietoisuutta, ihmisen tietoisuuden luoma teoria. Ja jotta me voitaisiin luoda tämmöinen hieno teoria kuin vaikka suhteellisuusteoria, joka sinänsä on hirveän hieno ja mielenkiintoinen, niin sehän edellyttää jo tämän ihmisen tietoisuuden. Ja se, että me pystytään puhumaan Enqvistin tapaan niin kuin 14 miljardin vuoden takaisista asioista tai sillä tavalla, niin sehän jo edellyttää sen, että meillä on aikatietoisuus. Että tämmöinen käsite kuin 14 miljardia vuotta, niin se on tavallaan niin kuin mielekäs käsite. Ja se on aika hurja juttu, että se on mielekäs käsite. Ja tämä on se, mihin mä haluan paneutua. Että siis tämä ihmisen aikatietoisuuden luonne, se on se, mihin, että koska se edellytti. Siis meillä ei olisi mitään tiedettä eikä tämmöisiä asioita, jos meillä ei olisi tätä aikatietoisuutta. Ja sen verran kommentoin tuohon edelliseen, että tässä aikatietoisuudessa, tai tässä mun näkökulmassa ei ole kysymys myöskään vain siitä, että eri kulttuurit kokee ajan eri tavalla tai niin poispäin. Sekin on tietysti sinänsä totta, mutta minusta sitäkin on tavallaan vähän niin kuin helppo ylikorostaa. Että mun oma väitteeni on se, että itse asiassa tässä ihmisen ajan kokemisessa tai ihmisen aikatietoisuudessa, niin siinä on jotain nimenomaan syvästi yleispätevää ja yleisinhimillistä. Ja se, että meillä on olemassa esimerkiksi semmoisia asioita kuin menneisyys ja tulevaisuus, niin ne on laadullisesti erilaisia asioita. Ei ne ole mitään tuntemuksia Enqvistin tapaan, että musta tuntuu, että on menneisyys. Ei se nyt ihan niin ole, vaan siis se, että menneisyys ja tulevaisuus on niin kuin kovia tosiseikkoja, mutta ne on laadullisesti erilaisia. Et silloin, jos me puhutaan ajasta vain siis tämmöisenä mitattavana, että on näitä mittayksiköitä, niin se on tietenkin yksi näkökulma, mutta se ei tavoita näitä ajan niin kuin laadullisia eroja. Niin kuin vaikkapa menneisyys ja tulevaisuus on juuri niin kuin esimerkki siitä, että ne on ihan eri asioita. Ei ne ole todellakaan jollakin janalla. Niin kuin se, mitä hän sanoi siitä, että aika ei ole jana, niin se oli hyvä havainto ja siitä mä olen samaa mieltä ja veisin sen niin kuin vielä pitemmälle sen idean, että esimerkiksi menneisyys ja tulevaisuus ei ole todellakaan millään yhdellä ja samalla janalla, vaan ne on laadullisesti erilaisia käsitteitä. Mutta se, mikä tosiaan näistä tavallaan, mikä vielä voisi lisätä näihin edellisiin, olisi ehkä sitten semmoinen, joku siis ihan tämmöinen sanotaan eksistentiaalinen suhde aikaan. Että mikä tämän ihmisen aikatietoisuuden kaikkein perimmäisiä asioita on. Ja silloin mä ottaisin semmoisia, että tämän ihmisen aikatietoisuuden hyvin merkillinen asia on siis ylipäänsä se, että me tiedetään aika. Että meillä on todellisuus, joka on ollut ennen meitä. Ja meillä on todellisuus, joka on meidän jälkeen. Se on tavallaan, se on juuri se, mikä ihmisestä tuntuu itsestään selvältä, mutta filosofiana pysähtyy nimenomaan itsestäänselvyyksiin, että ihminen nimenomaan ei elä tässä ja nyt. Se on niin kuin se perusfakta. Että ihmisellä on kyky tosiaan ajatella niin kuin menneisyys, aika ennen minua. Ja just niin kuin toi Minna hyvä esimerkki oli siinä, että ihminen tavattoman voimakkaasti ajattelee myös sen ajan niin kuin hänen jälkeensä. Ja ne ei ole mitään kuvitelmia, vaan ne on, ne ei ne ole vain jotakin, että musta tuntuu,
vaan ne on ihmisen tosiasioita. Se, että ihmisellä on aika, joka ei ole tätä minun välitöntä aikaani. Ja, se, että ihminen menee niin kuin itsensä ulkopuolelle tällä tavoin, niin se on kaiken ihmisen tietoisuuden perusjuttu. Ja tietenkin se on kaiken tieteen perusedellytys. Hän on juuri se, että me mennään niin kuin itsemme ulkopuolelle ja tarkastellaan asioita sillä tavalla. Ja myös tämä aikatietoisuus on sitä, että ihminen asettuu tämän välittömän itsensä ulkopuolelle jonnekin. Ja mitä me siellä nähdään siellä ulkopuolella? Mitä me nähdään muuta kuin tämä hetki? Se on sen aikatietoisuuden ydin. Ja tämä ihmisen aikatietoisuus on hirvittävän niin kuin ristiriitainen asia. Että kaikki tietää, että kaikissa myyteissä ja tarinoissa ja kirjallisuudessa aika kuvataan usein hirveän ristiriitaisena asiana. Ja sitähän se todella onkin, koska se ihmisen aikatietoisuuden ehkä kaikkein kovin juttu on tämä oma äärellisyys. Siis se, että me tiedetään kuolevamme. Me tiedetään, että meidän aika on rajallinen. Se on ehkä jos ottaisi yksittäisen asian, niin mä luulen, että se olisi meidän aikatietoisuuden kannalta niin kuin kaikkein hurjin juttu. Että me tiedetään, että se aika jatkuu tästä hetkestä eteenpäin, mutta me tiedetään myös, että minun oma aika päättyy. Se on aika hurja tietoisuus. Mutta sitten taas toisaalta ihmisen aikatietoisuus on just sitä, että se on niin kuin, että ihminen pystyy ajattelemaan menneisyyden ja tulevaisuuden hirveän kauaksi eteen ja taaksepäin. Eli jos ihminen eläisi pelkästään tässä ja nyt, niin silloinhan me elettäisiin ikuisuudessa. Niin kuin usein tavallaan arvellaankin, että jotkut esimerkiksi eläimen tietoisuus saattaa olla sen kaltaista, että sehän elää ikuisesti, koska se ei tiedä kuolemansa. Se, että ihmisen aikatietoisuus siis se vaikuttaa kahteen suuntaan. Se toisaalta laventaa meitä, se niin kuin suurentaa meitä, että me pystytään näkemään tuonne miljardien vuosien päähän ja se antaa meille niin kuin valtavat mittasuhteet. Mutta toisaalta se kaventaa meitä. Että me tajutaan, että minä itse olen tässä aika lyhytaikainen jyvänen tässä ajassa ja minun aikani on rajallinen. Että se aika tosiaan toimii niin kuin nimenomaan kahteen suuntaan yhtä aikaa. Että se on niin kuin enemmän ajan ansiosta. Ihminen on tavallaan niin kuin enemmän kuin minä olisin tässä ja nyt. Mutta toisaalta myös jollakin tapaa niin kuin vähemmän. Että aika on äärellinen, ihmisen aika on äärellinen, mutta samalla siinä on äärettömyyden ulottuvuus. Että ihminen pystyy ajattelemaan ikuisuuden, joka jatkuu äärettömiin. Ja tämä ikuisuuden olemassaolo, sehän on tietenkin tosiasia. Siis se, että ikuisuudella ei ole sisältöä, se on niin kuin toinen juttu. Että me ei pystytä antamaan ikuisuudelle niin kuin juuri sen takia, koska me ollaan tässä ajassa koko ajan. Niin me tietenkään ei voida antaa ikuisuudelle niin kuin sisältöä. Mutta eihän se tietenkään kumoa ikuisuuden olemassaoloa. Niin kuin ei me tunneta tulevaisuuttakaan, mutta tulevaisuus on silti olemassa varmasti. Et ikuisuus on tietysti jollakin lailla, se liittyy ihan tähän ihmisen aikatietoisuuden niin kuin perusrakenteeseen, tämä ikuisuuden olemassaolo asiana, mutta siis se on tosiaan asia, johon on vaikea sitten sen syvemmälle kyllä päästäkään. Että ihmisen aikatietoisuuden luonne on se, mikä on luonut myös meidän niin kuin tieteellisen maailmankuvan ja nämä asiat. Nämä niin kuin aikakäsitykseen tosiaan liittyy tavattoman paljon tämmöisiä jänniä ristiriitoja. Niitähän tuli tässä just esille näissä esityksissä, että on juuri tämä mitattavan ja koettavan ajan ristiriita. Tai sitten tämä lineaarinen ja syklinen, mikä tuossa tuli hyvin esille. Ja tavallaan tämä aika, ikuisuus, sekin on yksi semmoinen vastakkaisuus. Mutta näihin kaikkiin vastakkaisuuksiin, ne on kuitenkin semmoisia toisaalta semmoisia työkaluja meille ainoastaan.
että vastauksethan ei ole joko tai, vaan vastaus on yleensä sekä että. Että ihmisen aika, se on nimenomaan molempia. Että nämä mitattava ja koettava aika, ei ne ole mitään kilpailijoita keskenään, vaan ihmisen aikahan nimenomaan on molempia. Että se mitattava aika, mistä Kari Enqvist puhuu, niin se on kyllä osa totuus ajasta, mutta ei koko totuus. Ja samoin lineaarinen ja syklinen aika, niin ne on molemmat olemassa. Ei ne oikeastaan ole vaihtoehtoja, vaan ne on meillä niin kuin sekä ettänä. Ja tämä, että kun ihmisellä on tämä aikatietoisuus, niin joka on hyvin merkillinen asia, että ihminen tosiaan pystyy hahmottamaan aikaa miljardeja vuosia jonnekin päin, ja ihminen pystyy suunnittelemaan tulevaisuutta ja kaikkea semmoista. Niin tämä tietysti herättää sen kysymyksen, että mitenköhän tämmöinen on syntynyt ja mikähän tämän aikakäsityksen niin kuin tavallaan alku ja historia sitten on. Ja silloin lähdetään helposti hakemaan apuja kaikenlaisista evoluutioteorioista, jotka nekin on mielenkiintoisia, mutta niissä on aina tavaton niin kuin kehäpäätelmän vaara ja sellainen pakonomaisuuden vaara, että siis se, että et ihminen on nyt tässä aikatietoisuudessa ja meillä ei ole mitään dokumenttia siitä, että milloin, kuinka vanha asia esimerkiksi tarkalleen ottaen niin kuin ihmisen aikakäsitys on. Mutta niin kuin mä sanoin alusta, niin mä väitänkin, että tämä aikakäsitys ei ole mikään irrallinen asia, vaan tämä liittyy koko inhimillisen tietoisuuden muotoutumiseen. Ja se liittyy siihen, mitä on ihminen. Se, että ihminen tietää olevansa ihminen, ja siihen liittyy aika. Ja mun mielestä kaikkein mielenkiintoisin dokumentti, mikä meillä tavallaan on tästä ajan synnystä, on oikeastaan Raamatun luomiskertomus. Se on, tai muut vastaavat kertomukset, niitähän on muitakin, mutta tämä nyt on niin tavattoman mielenkiintoinen. Ja sehän on epäilemättä niin kuin täyttä totta. Se on syytä ottaa vakavasti siis siinä mielessä, että sehän ei ole kertomus siitä alkuräjähdyksestä, mistä Enqvist puhuu. Eikä siinähän on tilanne se, että eihän se ole kysymys kaiken alusta. Maa oli autio ja tyhjä. Siinähän se ihan tarkoittaa jo, että jotakin oli olemassa. Eihän se ole kertomus kaiken alkusynnystä, vaan se on kertomus ihmisen synnystä. Siis ihmisen tietoisuuden synnystä. Ja se on kertomus kyllä maailman synnystä. Koska maailmahan ei ole sama kuin nämä asiat tässä. Asiat voisi olla olemassa ilman maailmaakin. Mutta maailma on se, että ihminen näkee tämän kokonaisuutena. Tämä suomen kielen ilmaisu on niin mahdottoman upea tämä maailma, maa plus ilma. Että se nimenomaan maa on ehkä olemassa ja ilma on olemassa, mutta meillä onkin maailma, joka on enemmän kuin näiden kahden summa. Eli maailma on nimenomaan se, että me nähdään kaikki jonkunlaisena järjestyneenä kokonaisuutena, juuri niin kuin Enqvist hienosti teki luonnontieteen tavoin, niin se on maailmaa. Mutta tämä maailma on siis syntynyt joskus, siis siinä merkityksessä, että ihminen on. Ja samalla on syntynyt ihminen, siis siinä tietoisuutena, siinä minä tietoisuutena, että ihminen on ihminen. Ihminen on nimennyt itsensä ihmiseksi ja tajunnut olevansa ihminen. Ja tämän luomiskertomuksen mä tosiaan luen niin kuin tämmöisenä. Eli tämä on tämän nykyihmisen, modernin, itsetietoisen ihmisen synty. Ja samalla korkeakulttuurin synty. Sen ihmisen, mitä me ollaan. Ollaan se, ja joka on luonut nykyisen inhimillisen kulttuurin. Ja siinä on nimittäin tämä ajan synty. Useinhan luomiskertomusta luetaan tai tulkitaan nimenomaan niin, että siinä on kysymys siitä, että eri asiat ilmestyy ja Jumala luo sitä sun tätä, mutta se, että miten keskeisin merkitys tällä ajalla on siinä, niin sitä ei aina huomata. Ja
Ja kuitenkin siellä on nimenomaan kertomus ajasta. Joskus voisi jopa tulkita sen niin, että se on enemmän kertomus ajan synnystä kuin maailman synnystä. Tämä olisi tietysti vähän kärjistetty tulkinta, mutta tämmöisenkin voisi ajatella. Että siis se, että miksi siinä on niin hirveän keskeinen se aika-aspekti tuossa luomiskertomuksessa, niin se on jännä kysymys, johon ei ole helppo vastata, että me kaikki tiedetään se, tai muistetaan se asia, että sen tarinan mukaan Jumala loi maailman niin kuin 7 päivässä, ja tämähän on herättänyt sitten paljon keskustelua ja ihmettelyä, että mitä se tarkoittaa. Mutta siis se, että minusta mielenkiintoisempaa on pohtia se, että miksi se on tarpeen ilmoittaa juuri ensinnäkin se 7 päivää, ja toisekseen se, tähän ei ole ainoa ajanmäärä, mikä siinä tarinassa on, vaan että siinä koko ajan siinä tarinassa hoetaan suorastaan toistavalla sitä, että mitä tapahtui minäkin päivänä. Ensimmäisenä päivänä Jumala teki tätä ja tätä. Sitten todetaan, että ja tuli ilta ja tuli aamu ja niin meni toinen päivä. Ja tämä sama lauserakenne toistuu siinä lyhyessä tekstissä vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitä voisi tosiaan kriittinen lukija jäädä ihmettelemään, että miksi tässä on tarpeen hokea tätä aikaa niin hirveästi. Ja mun vastaus on se, että tämä ajan synty oli tosiaan tämän modernin ihmisen syntyä, nykyihmisen syntyä. Ja se, että on syntynyt tämä täsmällinen ajanlasku, niin se on kyllä inhimillisen kulttuurin yksi ehdoton kulmakivi, on ajanlasku. Ja mä luulen, että se, että on syntynyt korkea kulttuuri, niin sillä on ollut ihan vinha yhteys niin kuin ajanlaskun syntymiseen. Ja tämä luomiskertomus antaa meille sen mallin, että pitää laskea aikaa, pitää olla täsmällinen ajanlasku. Että aika on tosiaan mitattavissa. Nyt mä tulenkin puoltavaa tavallaan sitä Enqvistin kantaa, että se, että ihminen on keksinyt tämän mitattavan ajan, niin sehän on ollut ihan mullistava keksintö. Ja itse asiassa, niin kun mä menen jopa pitemmälle ja sanon, että tämä mitattavan ajan keksiminen on ollut koko ihmisyyden syntyä. Koko inhimillisen tietoisuuden syntyä on ollut tämä mitattavan ajan keksiminen. Et mä en todellakaan vähättele sitä, mutta se mitattava aika ei ole kaikki kaikessa. Se, mitä mä koitan sanoa, on se, että ajassa on laadullisia eroja. Siihen luomistyöhön, mitä se kertomus kertoo meille, niin siihen sisältyi nimenomaan se idea, että sitten oli 7 päivää, joista tunnetusti se yksi oli erilainen päivä kuin muut. Yksi olikin pyhäpäivä. Ja Jumala lepäsi. Ja tämä on äärimmäisen olennainen asia. Et meille ei luotu pelkästään ajanlaskua, että 1, 2, 3, 4, siis sitä mitattavaa aikaa, mistä Enqvist puhuu, vaan meille luotiin myös laadullinen aika. Et ajassa on laadullisia eroja. Et ihmisen ei ole syytä painaa töitä niin kuin joka päivä samalla tavalla putkeen, vaan aika on laadullisia eroja. Ja mä itse asiassa ihmettelen, kun olen paljon ihmetellyt tätä 7 rytmiä, että mistä se on tullut. Miksi tämä se, ja ylipäänsä niin kuin luvuissa, että miksi 7 on niin merkillinen luku? Koska sillehän ei ole mitään tämmöistä niin kuin sanotaan luonnollista tai fysikaalista perustaa. Niin kuin 10-järjestelmän perusta on ihmisen fysiologiassa, voidaan sanoa, mutta ei 7 perustaa ole samalla tavalla missään. Silloin on kyllä tietysti koitettu keksiä jotakin selityksiä, mutta ne on aika keinotekoisia, että 7 on... Kun 10 on just tämmöisen tasaisen jaksollisen mitattavuuden luku, mutta 7 ei ole mitattavuuden luku, vaan se on laadullisen erilaisuuden luku. Et 7:stä se yksi on se päivä, on se pyhäpäivä. Ja mä tosiaan luulen, että tämä, että ihmiskunta on oppinut jaksottamaan aikansa, on oppinut jaksottamaan ajankäytön, niin se on ollut ihan ratkaiseva merkitys, niin kuin tämmöisen pitkäjänteisen korkeakulttuurin muodostamiselle. Että ihminen on oppinut laskemaan ajan, mittaamaan ajan,
mutta myös suunnittelemaan ajan käytön ja tajuamaan sen, että meillä on laadullisesti erilaisia aikoja. Että pyhäpäivä on niin kuin eri asia kuin arkipäivät. Ja nyt mä en puhu tästä pyhäpäivästä pelkästään niin kuin uskonnollisessa mielessä, vaan siis tämä suomen kieli on tässäkin hirveän hieno, koska meillähän tämä pyhä sana ei ole alkujaan tavallaan niin kuin ns. Uskonnollinen tai kristillinen, vaan pyhän merkitys suomen kielessähän on vanhin merkitys on juuri tämä erottaminen. Että pyhä on sitä, mikä on erillään muista. Ja niinhän se on nytkin meillä, että pyhäpäivän idea on just se, että se on eri asia kuin arkipäivät. Ja eli tämä, että muista pyhittää lepopäivä, se on äärimmäisen viisas ja hyvä käsky, kunhan näihin tulee vaan niin helposti tätä tämmöistä niin kuin uskonnollista kliseitä, sitten tämmöistä, mikä herättää sitten närää ja erimielisyyttä ihmisissä, mutta ajattelee sen idean, mikä siellä on takana. Siis nimenomaan se, että ihmisen on syytä niin kuin jäsentää ajan käyttöönsä. Ei se ole sen kummempi asia. Ja se, että on syytä niin kuin nähdä, että on erilaisia päiviä. Ja tämä nimittäin liittyy juuri siihen, tähän kai liittyy enemmän huomisen päivän teemoihin sitten, mutta juuri esimerkiksi se, juuri kun me puhutaan tästä ajanhallinnasta nykyään ja näistä kaikista muodikkaista asioista, niin silloin kannattaa kyllä muistaa se, että tosiaan siis aika on monessa mielessä, väitän, että se on koko meidän kulttuurin niin kuin perusta. Se, että tämä korkea kulttuuri, ihmisen pitkälle kehittynyt kulttuuri, niin se on tavallaan kehittynyt tämän NS-ajanhallinnan varaan. Mutta juuri sen takia sitä asiaa ei pidä niin kuin mestaroida liian niin kuin yksioikoisesti, vaan siinä, että ihminen on oppinut laskemaan aikaa, mutta myös näkemään näitä ajan laadullisia eroja. Niin siinä on syvä viisaus, joka on ihmisen kulttuuria hallinnut. Mutta se, että jos vielä, niin että tässä oli oikeastaan niitä juuri tämä ajan niin kuin eksistentiaalinen luonne oli se, mikä näistä edellisistä jäi ehkä puuttumaan. Mutta sitten vielä yksi asia voi jättää vähän keskustelun aikaa loppuun, mutta myös näitä huomisia teemoja ajatellen, niin se mikä näissä vähemmän vilahti esille oli juuri tämä ajan, niin kuin sanotaan, yhteiskunnallinen luonne. Ja voisi aivan hyvin puhua poliittisesta luonteesta, että aika on hyvin niin kuin, eli aika vallankäytön välineenä. Että aika on hyvin voimakkaasti niin kuin valtaan liittyvä asia. Ja se, että juuri tämä ihmisen aikatietoisuus, se saa aikaan sen, että vallankäyttö ajalla on hyvin helppoa. Et esimerkiksi tämä puhe, nyt mä hyppään hiukan toiseen asiaan kuin aikaisemmin, mutta esimerkiksi jos ajatellaan vaikka tätä puhetta, tätä nykyajan käsitettä. Että kun sanotaan, että mikä on nykyaikaa, tai se, että kun vielä enemmän se, kun sanotaan, että joku on tätä päivää tai joku ei ole tätä päivää, niin siellä on yksi niitä kaikkein niin kuin kovimpia vallankäytön välineitä tällä hetkellä. Että jos ilmoitetaan, että joku asia ei ole tätä päivää, niin silloinhan se asia on niin kuin hylättävää ja siitä ei tarvitse edes keskustella. Ja se on tietysti, tai jos sanotaan, että joku ei ole nykyaikaa. Niin se on heti, että se voidaan pudottaa pois sillä argumentilla, että joku ei ole nykyaikaa. Ja tämähän herättää tietysti kysymyksen, että mikä ihmeen vallankäyttäjä sen määrittelee sitten, mikä on nykyaikaa. Että jos ne kaikki ilmiöt on tässä päivässä, niin millä ihmeen perusteella me voidaan sanoa, että joku ilmiö, joka on tässä päivässä, on nykyaikaa, vaikka joku mielipide. Jos kahdella ihmisellä on tänä päivänä niin kuin eri mielipide, niin millä ihmeen perusteella me voidaan sanoa, että niistä mielipiteistä toinen on nykyaikaa ja toinen ei ole, koska ne molemmat on tässä päivässä. No tämä on tietysti triviaali esimerkki, mutta siis se, että tämä nykyaika on niin kuin äärettömän kova niin kuin vallankäytön
niin kuin väline. Ja miksi näin on? Miksi ihmisiin puree tämmöinen? Niin se johtuu taas juuri tosiaan tästä aikatietoisuudesta, että se aika on jollakin tavalla aika pelottava asia. Ja nimenomaan aika on meille jotain hyvin tuntematonta. Et juuri se, että kun aika on sitä, millä me liitytään niin kuin itseä suurempaan juttuun. Niin kuin mä äsken sanoin, se voi kuvata niinkin, että aika on se ihmisen kytkös niin kuin itseään suurempaan juttuun. Me tiedetään, että me ollaan niin kuin itseään suuremmassa jutussa mukana. Ja aika on se konkreettinen, mikä kytkee meidät siihen. Et aikaa liittyy myös esimerkiksi tämä kohtalon käsite, joka on hirveän mielenkiintoinen ajasta puhuttaessa. Et se juuri liittyy siihen, että aikahan on meille loppujen lopuksi tuntematon ja arvaamaton asia. Et se kreikkalaisessa mytologiassa se, että aika on se olento, joka syö omat lapsensa, niin se on tavallaan aika kuvaava, että ajassa on jotakin, siis aika ei vain kulu, niin kuin Enqvist sanoi, se tietenkin kuluu ja virtaa, mutta sehän ei tee pelkästään niitä, vaan aika tekee paljon kovempia juttuja, paljon niin kuin traagisempia juttuja. Aika koko ajan synnyttää asioita, se luo asioita. Mutta se myös niin kuin tuhoaa asioita ja hävittää asioita koko ajan ja aika. Ja siinä mielessä aika on niin kuin jotain, mikä on, että sehän ei ole ihmisen hallittavissa pohjimmiltaan, vaan aika on jotakin, mitä me ei tunneta loppuun asti. Ja sen vuoksi aika on jotain, mikä on myös hyvin tämmöistä niin kuin pelottavaa. Ja se, että jollekin ihmiselle sanotaan, että sä et ole tätä päivää, niin miksi ihmeessä tämmöinen tuntuu niin pahalta ja tylyltä? Siinä on jotakin ihmisen semmoista hyvin primitiivistä niin kuin syrjään joutumisen pelkoa siinä, että joku tiputetaan ulos sillä perusteella, että hän ei ole tätä päivää. Se osoittaa, tämän tyyppiset esimerkit vaan arkipäivässä osoittaa, kuinka vahvasti tämä aika eri muodoissa meihin vaikuttaa ja kuinka voimakkaasti me tämä aika koetaan. Et sen vuoksi juuri tämä niin kuin ajan ja vallankäytön, nyt millä tavalla aikaa käytetään niin kuin vallankäytön välineenä, esimerkiksi se politiikan välineenä, niin sekin on asia, mistä voisi puhua ja mistä pitäisi puhua paljon enemmän. Siihen liittyy tietysti se ylipäänsä, että miten me, että totta kai niin kuin se, että miten me jäsennellään aikaa. Ja tunnetusti se, että historian se klisee, että vallanpitäjät sitten muuttaa historian mieleisekseen tai niin kuin historia on voittajien historiaa ja niin poispäin, niin se on yksi osa tätä kuviota. Siis se, että niin kuin ajalla on niin suuri vaikutus ihmisiin ja tavallaanhan siis se, että historiaa niin kuin se, että historiaa manipuloidaan, niin sehän tavallaan juuri osoittaa oikeaksi tai tukee sitä Anitan esittävää ajatusta, että me ollaan vastuussa niille esi-isille. Että siinähän on tavallaan se, että, niin kuin, että menneisyyttäkin pitää muuttaa. Niin se on yksi osoitus siitä, kuinka voimakas tämä ajan vaikutus ihmiseen on. Ja sen takia tosiaan, siis että tämä puhuminen alkuräjähdyksestä ja siitä, miten aika sitten, miten se on suhteellista sitten mittalaitteen ja nopeuden mukaan, niin se on tietenkin yksi jännä kysymys, mutta siis se on vain yksi kysymys, mikä aikaan liittyy. Ja tässä ajassa on minusta paljon muita, paljon niin kuin jotenkin syvempiäkin ongelmia. No joo, mutta tässä oikeastaan oli ne,
ne kommentit mitkä mulla nousi noista edellisistä puheenvuoroista ja mitä mä ajattelin, että mitä vielä voisi tuoda mukaan hämmentämään tätä aikasoppaa. Et nyt meillä olisi tässä jonkun verran aikaa näistä keskustella. Että aika on laadullista, että sun menneisyys on erilaatuista kuin tulevaisuus ihmiselle aikana, niin jäin pohtimaan sitä, että ihminenhän on, tai monesti filosofiassa, ranskalaistyyppisessä saksalaisfilosofiassa ajatellaan, että ihminen tulee ihmiseksi nimenomaan, koska se on tietoinen omasta kuolemastansa, että se on yksi semmoinen ihmisyyden määritelmä, ja sehän suuntautuu nimenomaan sinne tulevaisuuteen. Eli ihminen niin kuin ajattelee sitä tulevaisuuden maailmaa, sitä, jossa hän ei ehkä enää kohta itse eksistoi, ja se niin kuin aiheuttaa hänelle sitten, hänet pistää toimimaan ja suuntautumaan koko ajan kohti sitä tulevaisuutta. Hän pyrkii muokkaamaan itseään ja ympäristöään. Että siinä mielessä ajatteletko, että onko se, niin kuin se laadullinen ero juuri siinä, että me ollaan paljon kiinnostuneempia siitä tulevaisuudesta kuin siitä menneisyydestä, jos ei olla nyt juuri historioitsijoita, niin se on kyllä meidän henkilökohtaisesti merkityksellisempää miettiä sitä tulevaisuutta. Me ei esimerkiksi kauheasti ehkä pohdita ja surra sitä aikaa ennen meidän syntymää, mutta sen sijaan me voidaan ajatella, että mitä tapahtuu meidän kuoleman jälkeen, että se on niin kuin merkityksellistä ja että se niin kuin se tulevaisuus on jotenkin arvokkaampaa meille kuin se menneisyys. Et tällä lailla mä itse sitä jäin pohtimaan, kun kuuntelin sua ja ajattelin sitä laadullista, että näinhän se on. Ja sitten toisaalta se jäi toinen asia, mikä tuli mieleen, on tämä niinku ihmisen osa, tietyllä lailla tämän ajan vankina, se, että me niinku, ollaksemme ihmisiä, me niinku ylitetään koko ajan sitä aikaa. Sitä tätä hetkeä, missä me eletään. Et me pyritään niin kun kohti tulevaisuutta, ehkä jollain tavalla sit sitä menneisyyttä käsitellään, mutta se vaikeus olla tässä hetkessä, että se on niin kun ihmiselle vaikea, mutta kuitenkin se on juuri se, mikä aiheuttaa sen ahdistuksen, että me ei pystytä olemaan tässä hetkessä, vaan meidän pitää kurottautua koko ajan pois siitä tästä hetkestä kohti sitä tulevaisuutta. Niin jotenkin sen saaminen mukaan takaisin, tavallaan mikä ihminen on ehkä menettänyt siinä, kun se ei enää ole eläin tai kun se tulee tietoiseksi siitä omasta kuolemastansa, niin siinä jotenkin se paluu siihen, että hetkittäin pääsee niin kuin pois siitä kuolematietoisuudesta ja siitä tulevaisuuteen suuntautuneisuudesta, niin se niin kuin voi tuoda sitä eksistentiaalista helpotusta siihen ahdistukseen, siihen tulevaisuusorientoituneeseen ahdistukseen, että siitä tuossa aikaisemmin ryhmässä puhuttiin, että miten nyt jopa länsimainen ihminen on tullut kiinnostuneeksi tässä hetkessä olemiseen, mindfulnessiin ja muuta, niin olisiko se tällaista niin kuin paluuta siihen, että saataisiin siihen inhimilliseen olemassaoloon ehkä pieni hetki takaisin sitä paratiisissa olemista, sitä, että ei olla niin sieltä tulevaisuudessa roikkuvia, vaan enemmänkin pysyttäisiin hetkittäin jopa olemaan tässä hetkessä kiinni ja nauttimaan siitä olemassaolosta juuri tässä ja nyt. Joo, tuosta me voitaisiin puhua vaikka kuinka pitkään ihan omaa juttusa, koska mä oon tavallaan niin kuin vähän toista mieltä koko tuosta kuviosta. Et mä en näe tätä tämmöistä paratiisisyntiinlankeemuskuviota tässä taustalla ollenkaan, että olisi ollut semmoinen, mun paratiisikäsitys on ihan toisenlainen, mutta että olisi ollut tämmöinen viattomuuden alkutilaa, mistä me olisi sitten jouduttu sinne ajan ahdistukseen ja koitettaisiin päästä pois. Mä en hahmota sitä tuolla tavalla, vaan koska mulle tämä on fakta, tämä ihmisen ajassa oleminen, ei se ole mikään ahdistus, vaan se on fakta, että tämä on tilanne ja ihmisen tilanne on ihan hyvä, ei se minusta ole ahdistavaa, vaan siis se, että me kyetään ajattelemaan tulevaisuutta, niin se on hirveän hieno asia. Ja se, että miksi meidän pitäisi pyrkiä eroon niin kuin tulevaisuuden ajattelemisesta ja olla tässä ja nyt, niin totta kai siinä on se mieli, että,
Että just sen takia, että koska ihminen, niin kuin, siitä vaan samaa mieltä sun kanssa, että koska ihminen todellakin niin kuin luonnostaan nimenomaan suuntautuu sinne tulevaan, niin onhan se ihan mielenkiintoista joskus sammuttaa se. On se sitä vaihtelua, että koettaa niin kuin sammuttaa sen hetkeksi sen tulevan. Ja, mutta siis ei se ole musta mikään vaihtoehto ihmiselle, vaan ihmisen tilanne on tämä, mikä se on, ja se on ihan hyvä, tämä ihmisen tilanne. Et ei se ole niin, että se tulevaisuus olisi meille joku taakka, mistä meidän pitäisi pyrkiä eroon, joku pelkkä ahdistus. Tämä ahdistus on, vaan siis se, että ihminen kykenee, koska mä en siis se kuolemahan on kuitenkin vaan niin kuin se ääriesimerkki, että siis eihän tämä tulevaisuuteen suuntautuminen tarkoita pelkästään kuolevaisuutta, vaan siis ylipäänsä sitä, että me kyetään niin kuin hahmottamaan, suunnittelemaan tekemisiämme. Ja se on mun käsittääkseni ihmisen ominaisuus, että ihminen pystyy niin kuin miettimään, että mitähän mä tekisin ensi kesänä. Että ihminen pystyy suunnittelemaan tulevaisuuttaan, niin sehän on ihan myönteinen asia, että tämmöinen tietoisuuden sammuttaminen, niin mä en... Siis tämähän on hirveän tuttu asia tosiaan monista filosofioista ja monista uskonnoista, että tosiaan tämä tietoisuuden taakka nähdään tosiaan jonakin niin kuin taakkana. Ja niin kuin Aleksis Kivi sanoi, että tietoisuuden tuskasta pois, ja kyllähän toki tietoisuudessa on siis tämmöisiä myös niin kuin taakan omaisia piirteitä. En mä sitä sano, mutta siis se, että tommosena... Tuollaisena perusmallina, että me nyt olisi jostakin hyvästä tilasta langettu tänne missä aika aiheuttaa meille ahdistusta, niin mä en ajattele ihan sillä tavalla. Hyvä. Se oli vähän tätä tietoisuuden syntyyn viittaavia. Joo, eli minulla olisi kysymys ikuisuudesta ja kuolemattomuudesta, eli tavallaan tunnustaa siltä, että ihmisen on sisään kirjoitettuna se halu, että osa minusta jatkaa minun aikani ulkopuolelle. Vaikkapa lapsien tekeminen tai vaikka tiedemiehillä se halu, että joku kaava tai teoria oivallus on jotakin semmoista, mikä myöhempinä aikoina tai mistä minut muistetaan. Mutta toisaalta jos miettii vaikka, puhun siis fysiikasta ja haluan nimenomaan filosofisen kannan, eli fysiikassa voi sanoa, että Newton oli väärässä, Einstein oli enemmän oikeassa. Mutta jos mennään ajassa paljon eteenpäin, niin voi olla toki näin, että se Newton häviää ja sitten Einsteinkin päättyy vaan sivuhuomautukseksi, ja vielä mennään ajassa eteenpäin, niin vielä tulee joku parempi ja Einsteinkin unohtuu. Eli onko filosofisessa mielessä olemassa jotakin oikeaa totuutta, koska siihen itsekin tykästyy, mitä sanoit, eli tavallaan onhan se näin, että kaikki mitä näkee näiden ihmisyyden silmälasien läpi on tietysti riippuvaisia siitä, mitä on ihmisyys. Niin, että minusta se kaikkein korkein totuus löytyy just siitä ihmisyydestä itsestään, että esimerkiksi siis nämä Platonin kuuluisat ideat, hyvyys, totuus ja kauneus, niin ne on jollakin tavalla niitä kaikkein niin kuin kovimpia tosiasioita, että mä itse toivon, että syntyisi tosiaan semmoinen teoria, joka niin kuin jatkaisi eteenpäin niin kuin tästä luonnontieteellisestä suhteellisuusteoriasta ja tavoittaisi niin kuin inhimillisen tietoisuuden siinä, että nythän suhteellisuusteoriakin on vain sitä, että me
me niin kuin tarkastellaan ulkopuolelta, että aha, maailma on tommonen ja tommonen. Mutta siis se, että se on kuitenkin se meidän tietoisuus, joka sitä tarkastelee. Ja meidän tietoisuudelle se ei ole sitä, että ei se tietoisuus ole harhaa, että se tuo, vaan siis tietoisuus on, nyt mä palaan takaisin siihen tulevaisuuteen, että tietoisuushan on niin kuin pyrkimystä johonkin. Ja ihminen on pyrkimystä johonkin. Että se, että meillä on tämä ero niin kuin tosiasioiden ja arvojen välillä, niin se on musta yksilön kulmakivi tai semmoinen kivi, mikä pitää niin kuin ylittää, nähdä se toisella tavalla, että kun Einstein kumosi sen, että tavallaan niin kuin aika ja asettikin niin kuin tosiaan ajan ja nopeuden, että ne ei olekaan niin kuin absoluuttisia, vaan asetti ne niin kuin suhteeseen toisiinsa, niin tavallaan tätä työtä pitäisi jatkaa suhteessa ihmisen tietoisuuteen, että esimerkiksi tosiasiat ja arvot ei ole mikään kaksi eri maailmaa, vaan ne on nimenomaan, niin kuin, niitä ei pidä erottaa. Niin kuin meille opetetaan, vaan ne pitää yhdistää. Ja että pikemminkin, siis ne on eri asioita. Faktat ja arvot on eri juttuja, mutta siitä ei seuraa, että ne pitää erottaa. Vaan koska ne on molemmat ihmisen tosiasioita, niin ne nimenomaan pitää yhdistää. Ja silloin siis mä tällä ajan takaa sitä, että se kokonaisteoria, mikä pitäisi luoda, niin se on semmoinen, minkä pitäisi sisältää nämä arvot itsessään. Että se ei olisi tämmöinen ulkopuolelta tarkasteleva fysikaalinen teoria, vaan sen takia just niin kuin hyvyys, totuus ja kauneus, koska nehän on yhtä aikaa juuri niin kuin tosiasioita ja päämääriä, niin ne on sen tyyppisiä asioita, joiden varaan tämmöinen kokonaisteoria voitaisiin niin kuin rakentaa. Olisiko vielä kommentteja, kysymyksiä? No mä oon Marianne, ja ihan sen sitä kysyisin, että multa ehkä livahti ohi tuossa heti siinä sun esityksen alussa, niin sä puhut siitä tietoisuuden synnystä ja sit siitä, että evoluutioteorioilla sitä ei voi selittää sitä tietoisuuden syntyä, että se evoluutioteoriat johtavat vain kehäpäätelmiin. Ymmärsinkö oikein? Joo, niin mä sanoin joo, kyllä joo. Joo, se kehäpäätelmä nyt ei ehkä ihan paras ilmaus tässä, mutta siis mä tarkoitan sitä, että kun meillähän ei ole mitään dokumenttia siitä, milloin tietoisuus on syntynyt. Että ei siihen mikään evoluutioteoria vastaa, mitä ihmisen pään sisällä on tapahtunut. Koska niin kuin tämmöinen biologinen evoluutioteoria, niin sehän kuitenkin pelkästään pelaa niin kuin biologialla. Ja toki meillä on arkeologisia löytöjä, mutta sekin, miten niitä tulkitaan, on taas tulkinnanvarasta, että meillähän ei ole dokumentteja ihmisen tietoisuudesta. Meillä ei ole dokumentteja siitä, kun kirjoitustaidon ajalta, siis alle 10 000 vuotta, niin meillä on Meillä on olemassa tietysti kalliotaide, joka on paljon vanhempaa kuin kirjallisuus, mutta sekin on taas se vanhin taide on taas sekin niin kuin tulkinnanvaraista, ja kalliotaide saattaa ilmentää ihan erilaista tietoisuutta tosiasiassa kuin mitä tämä nykymoderni tietoisuus on, että me ei päästä siis tämän nykyihmisen tietoisuuden. Mehän ei päästä siinä sen kauemmaksi, kun kirjoitustaidon syntyy ja noin 10 000 vuoden taakse. Että evoluutioteoria voi sitten esittää semmoisia hypoteeseja, mutta ne on pelkkiä hypoteeseja. Ja yksi hypoteesihan on tietysti se aina sitten se, että,
Et okei, että ihmiskunnalla on ollut kulttuuri vaikka kuinka kauan, mutta se on ollut suullista perinnettä, eikä siitä ole jäänyt mitään jälkeä. Se on yksi mahdollinen, se, tietysti teoriassa, mutta siihenkin voi esittää vastaväitteet, että niin kuin, miksi se ei ole sitten niin kuin dokumentoitunut millään tavalla, että siis, et toisin sanoen mä ajan takaisin sitä, että tämä nykyihmisen, se tietoisuus, mistä me puhutaan, kun me puhutaan meistä, modernista ihmisestä, niin johon liittyy just tämä ihmisen itsetietoisuus ja minätietoisuus ja se, että ihminen luo tämmöistä korkeakulttuuria, niin tämä ei ole niin kauhean vanha asia välttämättä. Että ei siitä ainakaan ole mitään todisteita. Evoluutio on teoria esittää erilaisia hypoteeseja, tai evoluutioajattelu esittää erilaisia hypoteeseja. Mutta ei se, että koska ihmisen tietoisuus on syntynyt, niin ei, niin kuin nykymielessä, niin ei, siihen on aika vaikea vastata. Kiitoksia. Ihan lyhyt vielä. Joo, tämä meni niin mielenkiintoiseksi tässä, tämä tietoisuuden syntyminen. Tässä oli puhetta meillä ryhmässä siitä, että pieni lapsi alkaa hahmottaa aikaa kielellisen kehityksen myötä. Ja kun sitten taas sulla oli nämä luomiskertomusasiat, että se, että ihmiset on alkanut hahmottamaan sen, että heillä on tulevaisuus. Että siellähän myöskin yksi on tämmöinen suuri kysymys näissä uskonnollisissa myyteissä, aina se maailman loppu tai ajan loppuminen. Ja se, että on tämä havainto, että se aika on myös tulevaisuudessa, niin sehän täytyy olla myöskin hyvin merkittävä näin niin kuin tämän koko ihmiskunnan kehityksen kannalta. On joo, että siinäpä se just onkin jännä, että nämä myytit on kuitenkin vanhimpia tietoisuuden muotoja, mitä meillä on myytit. Ja myyteistä taas kaikkien myyttien perusjuttuja on juuri siis toisaalta nämä luomistarinat, että mistä kaikki alkoi, mutta sitten myös nämä maailmanloppujutut ja vedenpaisumusjutut ja muut katastrofit, niin ne on myös kaikkien myyttien perusaineista. Eli se, että ihminen on tosiaan hahmottanut tämän ajan, että ajalla on joku pitempi juoksu, että sillä on alku tuolla kaukana ja sitten sillä on loppu tuolla jossakin, niin se on ollut todellakin ihmisen synnyn kannalta ihan mullistava ja ratkaiseva asia. Että ihminen on löytänyt niin kuin tämän yhteyden sinne pitempään aikaan. Ja tämä on juuri sitä myyttien perustavaraa, mitä myytit kuvaa. Että sen on täytynyt olla jollakin tavalla tietenkin siis hirveän mullistava asia, että ihminen on jollakin tavalla siis saanut yhteyden. Että ihminen on tajunnut sen, että tosiaan, että on ollut olemassa aika ennen minua ja ennen meitä tässä nyt olevia. Senhän on täytynyt olla ihan hirveän mullistava juttu. Ja mistä semmoinen on tosiaan niin kuin syntynyt? Se on aika monen mysteeri itse asiassa, että miten se on tullut, se tietoisuus. Mut se nyt voidaan sanoa, että se on ollut niin kuin ihmisen syntymiselle, tämmöisen nykyihmisen syntymiselle, niin tämä aikatietoisuus on kyllä ollut ihan semmoinen olennainen asia.